Mä en edes tiedä miksi mä reagoin tähän, mutta mä haluan vaan reagoida. Mä haluan tietää minkälaista tää tekee. Joo, mä tekee paska many times. You can watch the archives. Tuu mun eteen jauhaan, nyt jopa mene pää. 61 on my neck, muuten no 61st. Men on vitu states, make it tehdä dirt. Stuus vähän heat. Yeah, wrap it up. Mitä seuraavaksi? Mitä seuraavaksi? What the fuck is that? What next? What next? What wanna be it? En mä tiedä mikä toi äijä haluu olla. Mä en tiedä mikä toi äijä haluu olla. But he ain't making it. I'm calling it. He ain't making it. Tarkenna minuun. Tuliks tosta hyvä klippi? Tuliks tosta... Mä oon clip-farmaa ja nyt me reagoidaan siihen oikeesti. Tuliks tosta hyvä klippi? Joo, mä tekee paska many times. You can watch the archives. Tuu mun eteen jauhaan, nyt jopa mene pää. 61 on my neck, muuten no 61st. Men on vitu states, make it tehdä dirt. Stuus vähän heat, you heard. Kaviaana kanssa salkun clerk. Mä oon vieläkin posted out with them birds. Hyvät tissit naamalla, you heard. Heitin muja kerran. What are you saying? What the fuck are you saying? Mä tarvin lyriikat. Mä tein G-paskat many times. You can watch the archive. Mä tein G-paskat many times. Hyvät tissit naamaan. Halo. Joo, mä tein G-paskat many times. You can watch. Mä tein G-paskat many times. Mitä toi edes meinaa? The archives. Tuu mun eteen jauhaan, nyt jopa mene pää. Choppa menee fää, okei? 61 on my neck, muuten no 61st. Jos play the song, älä paussa joka toinen sekunti. Oota, mä kuulen sun äänen tuolta. Mitä? Just play the song. Meitä ei kiinnosta sun reaktio rehellisesti. I'm joking. Oh my god, miksi tää... Noniin, koetapa nyt puhua. No niin, nyt se kuuluu mun kuulokkeesta. Mä en tiedä mitä sä sanoit. Sä kiinnostaa mun reaktio? No, just play the song, älä paussaa joka toinen sekunti. 61 on my neck, muuten no 61st. Mutta ymmärrätkö mitä tää sanoo? Rehellisesti, ymmärrätkö mitä tää sanoo? No ei, koska no, sä nimenomaan. siinä jäppäät taustalla. Vitu states, make it tehdä dirt. Stuus vähän heat, you heard. Kaviaana kanssa salkun clerk. Mä oon vieläkin posted out with them birds. Hyvät tissit naamalla, you heard. Miten se sanoi tossa? Muuteko hyvät tissit naamalla, you heard? Opperin aamuihin pitäisi laittaa mikrosiru, vois ymmärtää mitä se sanoo. Rehellisesti, mitä se sanoi tossa? Mitä se sanoi? Grrrs. Mitä mä brrs? Men on vitu states, make it tehdä dirt. Stuus vähän heat, you heard. Kaviaana kanssa salkun clerk. Mä oon vieläkin posted out with them birds. Mä oon vieläkin posted up with them birds. Mikä on birds? Hyvät tissit naamalla, you heard. Heitin muja kerran, se maksoi mulle vape. Miehet menee rap. Heitin muijaa kerran, se maksoi mulle vapen. Miks nää jonne kysy mua en hakee? Lähtekää mun snapit. Eikö se sanonut niin? Stuus vähän heat, you heard. Kaviaana kanssa salkun clerk. Mä oon vieläkin posted out with them birds. Hyvät tissit naamalla, you heard. Heitin muja kerran, se maksoi mulle vape. Heitin muijaa kerran, se maksoi mulle vaape. Onko se niinku vapen? Miehet menee räppätä panee. Miks nää jonne kysy mua en hakee? Lähtekää mun snapista jo hanee. Diilasi kympin ei ole. Kavi serva jos oot nokka pystyssä. Jussi päitä ja äänittää näitä bängereitä ihan kylmiltä. Mä saan enemmän kuin äijä vaikka mä näytän et mä synnyttää. What the fuck? Mä teen enemmän rahaa vaikka mä näytän et mä synnytän. Bängereitä
ihan kylmiltä. Mä saan enemmän kuin äijä, vaikka mä näytän, että mä synny. Mä saan enemmän kuin äijä, vaikka mä näytän, että mä synnytän. What the fuck? Laitan kahvi kossuun, niin päivä lähtee nousu. Kovikset on nähty, te menette maanantaiksi yläkoulu. On niin kova jätkä, mä sanotan tätä vittu joulun. Et oo kova, jos et oo valmis ottaa sainilta pyykki. Et oo kova, jos et oo valmis ottaa sainilta jotain? Tykkii vai jotain? Olla vaan tuomitse, silti mä teen tänään synti. Tuu mun hollelle, näytä sulle kyltti. Täällä hyvä vidi, että miehen yski. Älä ota piuha, syy voi olla parikymppi. Siinä on syy, miksei täällä näe jengi yksi. Haen passin ja muuten en luota kytti. Vien meidät selliin, niin meistä tulee mykki. Joo, mä tekee paska many times. You can watch the archives. Tuu mun eteen jauhaan, niin choppa mene pää. 61 on my neck, muuten no 61st. Menon vitu states, mekin tehdä dirt. Stuus vähän hiitti, you heard. Kaviana kassalkun clerk. Mä oon vieläkin posted on with them birds. What the fuck is birds? Hyvät tissit naamalla, you heard. Are you feeling bad? Are you feeling bad? Call the ambulance. Hold on. Mitä ton... Siis on niin no-name, sitä Next year I'm feeling bad. Are you feeling bad? Call the ambulance. Next year I'm finna make some bands. Always with a hit stick, I'm about to blame. I'm about to go insane, insane. Lifestyle is cashing, prepays. Lifestyle is freezing, no blame. Mitä? Are you feeling bad? Are you feeling bad? Call the ambulance. Paska biitti, paskat sanat, paska äijä, paskaa musiikkia. Voiko sen sanoa paremmin? Yeah, I'm finna make some bands. Always with a hit stick, I'm about to blame. I'm about to go insane, insane. Lifestyle is cashing, prepays. Lifestyle is freezing, no blame. Joo, mä tekee paska many times. You can watch the archives. Tuu mun eteen jauhaan, niin choppa mene pää. 61 on my neck, muuten no 61st. Menon vitu states, mekin tehdä dirt. Stuus vähän hiitti, you heard. Kaviana kassalkun clerk. Mä oon vieläkin posted on with them birds. Hyvät tissit naamalla, you heard. Oh my fucking... Siis... What is this? Oska, onko se Osku? Osku, jos sä näet tän, laita sun biiseihin lyriikat. Ja tosta pitää tehdä TikTok-klippi. Okei, toi oli hyvä.